Kun Veikkausliigan kausi alkoi huhtikuussa, oli seurahistoriansa ensimmäistä kertaa mukaan noussut oulunkyläläinen IF Gnistan. 100-vuotiaan seuran juhlavuosi sai traagisen käänteen, kun heinäkuussa Musta-Pekka-areenan palo herätti oulunkyläläiset. Siinä vähän keräili ajatuksia ja sitten ei varmaan jonkun pyöräily maailmanennätyksen painoin Musta-Pekka-areenalle. Sammutustyöt oli vielä kovassa vauhdissa siinä kohtaa. Jengiä itki, jengi halaili toisiaan. Lohduton, mutta näin jälkikäteen sanottuna on myös hyvin semmoinen yhdistävä hetki. Että siinä niin oikeasti seurayhteisö tuli yhteen, kun raunioiden keskellä sä katot sitä tuhoa ja yrität jotenkin toista niin kuin lohduttaa siinä. Joukkuetta riensi auttamaan koko jalkapalloyhteisö ja muun muassa HJK ojensi auttavaa kättä antamalla Bolt Areenan Gnistanin käyttöön loppukaudeksi. Myös joukkojen fanit riensivät Gnistanin tueksi. Tavallaan semmoinen kotiin tulemisen fiilis oli aina, kun niihin peleihin tuli paikalle. Ja sitten kun huomasi, että okei, että nyt ollaan niin kuin kriisin edessä ja tämä yhteisö tarvii apua ja itse asiassa meidän yhteisönä täytyy nostaa itsemme tästä ylös. Niin sitten mietti sitä, että mitä voi tehdä asialle ja todettiin sitten, että musiikkiahan me osataan tehdä jos jotain, niin ehkä me voidaan sillä tavoin koettaa auttaa. Niinpä Kaselit julkaisi räppäri Ville Kallen kanssa Oulun kylästä ikuisuuteen Gnistan Remix-nimisen kappaleen, jonka tuotot ohjataan vähävaraisten jalkapalloharrastuksen tukemiseen tarkoitettuun Kipinä-rahastoon. Kipinä-rahaston toinen tämmöinen pääasiallinen käyttökohde on niin kuin tämä stadionin jälleenrakennus ja tämä meidän Phoenix-mainen nousu, niin sitä niin kuin tällä Kipinä-rahastolla nyt pyritään tekemään. Bolt Areenasta ollaan kiitollisia, mutta rakasta kotiareenaa kaivataan yksinkertaisesta syystä. Tietyllä tapaa katsomot on myös rajattu kahteen eri osioon, jolla sä et voi kulkea siellä ympäriinsä ja tavata tuttuja, niin on se yhteisöllisyys siitä kärsinyt kyllä. Että kyllä niin kuin Gnistanin kotipelit kuuluu Oulun kylään ja toivottavasti sinne päästään pian takaisin.